Olenko mä pyhempi kuin muut? Kaikki muuthan tekee mulle aina vääryyttä. Mediakin valehtelee, poliitikotkin valehtelee. Tää systeemi on mätä. Mutta valehtelenko mä? Mähän en siis voi olla mätä. Se on aina joku muu. En koskaan mä. Onko se aina se toinen, joka tekee väärin? Mitä jos me ollaankin kaikki tää systeemi? Mitä jos me ei ollakaan yhtään parempi kuin se hirveä mätäsysteemi, joka me nähdään ulkopuolisena meistä? Joka valehtelee, syyttää, tuomitsee, ryöstää, jossakin maissa myös tappaa. Muutetaanko maailmaa niillä toimintamalleilla, jotka on sen mädän systeemin toimintamalleja? Mitä jos meillä onkin valta muuttaa sitä systeemiä? Mitä jos me voidaan muuttaa sitä toimimalla aivan uusien toimintamallien kautta? Mitä jos me ei olla vaan pelkkiä osia koneistossa, vaan aktiivisia hakkereita sen sisällä? Monet niin sanotut kapinalliset näkee tämän määrän systeemin, mutta ne toimii ihan samalla tavalla kuin se systeemi, jota ne vihaa. Se kaava on ihan sama. Niille saatana on se systeemi ja systeemille se kapinallinen. Media valehtelee. Lopeta itse valehtelu. Järjestelmä käyttää väkivaltaa sua vastaan. Suosi rauhaomaisuutta. Kapitalisti vie rahasi. Anna omistasi köyhille. Ne mukakapinalliset, jotka vihaa tätä järjestelmää. Ne syyllistyy samaan kuin ne, jotka sokeasti on sen vietävissä. Kummatkaan jota henkilökohtaista vastuuta niiden omista elämistään. Toinen syyttää ongelmista jotain itsestään ulkopuolista hirviötä. Toinen selkärangattomasti ulkoistaa vastuu poliitikoille. Seuraa kuumimpia trendejä, noudattaa sokeasti lakia ja kattelee vapaat telkkaria. Työpäivisi juoden 10 kuppia kahvia päivässä, että voisi olla tehokas kansalainen. Mutta mitä jos me kaikki ollaankin tämä järjestelmä? Jos meidän järjestelmän välillä ei ole mitään eroa? Mitä jos meidän pitäisikin murtautua niistä totutuista ajattelu- ja käyttäytymismalleista?